Mä oon Tinja Lääveri, sisätautilääkäri ja ollut tässä tietojärjestelmäkyselyssä Lääkäriliiton edustajana. Meitä on Lääkäriliitosta ollut päävastuullisena Jukka Vänskä ja lisäksi Suvi Vainiomäki, terveyskeskuslääkäri Turusta, Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta Hannele Hyppönen, Aalto-yliopistosta Johanna Kaipio ja Oulun yliopistosta Jarmo Reponen, jota olette jo tänään kuullutkin. Eli tämä on ollut, lääkärien kokemusten kartoitus on ollut hyvin niin kuin monen toimijan yhteishanke ja yhteistyössä rakennettu, missä me ollaan hyödynnetty meidän erilaisia näkökulmia tilanteeseen, että tämä ei ole ollut mistään niin kuin vain yhden intressitahon toteuttama. Ja rahoitusta ollaan saatu ministeriöltä. Tämän tutkimuksen tavoitteena oli selvittää, saada aika ajankohtaista tietoa potilastietojärjestelmien nykytilasta ja sitä, että mitä mieltä lääkärit on niistä tietojärjestelmistään. Tähän tehtiin ensimmäisen kerran 2010 meidän omalla rahoituksella. Silloin meitä ei kukaan ulkopuolinen rahoittanut, mutta nyt meillä oli tosiaankin ihan niin kuin osalla palkkarahaakin siksi aikaa tehdä tutkimusta. Tarkoitus oli nostaa esiin niitä keskeisiä ongelmia, mutta toisaalta myös löytää niitä hyviä toiminnallisuuksia ja tietenkin seurata sitä, että onko kehitystä tapahtunut. Ja fokus on ollut tosiaankin tässä ammattilaisnäkökulmassa tietojärjestelmästrategiassa, mutta toki resurssien käytöllä ja tiedolla johtamisessa. Ja nämä tuloksethan on julkaistu suunnilleen vuosi sitten Lääkärilehdessä kahdessa numerossa, ja näistä on ollut tulosten julkistusseminaarit myös 2014 joulukuussa ja 2015 kesäkuussa noiden yksityissektorin tulosten osalta. Kohdejoukkona oli Suomessa asuvat alle 65-vuotiaat potilastyötä tekevät lääkärit, ja tämä tehtiin sähköisenä kyselytutkimuksena. Nämä löytyy nämä kyselylomakkeet Lääkäriliiton sivuilta. Kyselytutkimukset on käytettävyystutkimuksessa vakiintunut käytettävyyden arviointimenetelmä. Ne ei ole suinkaan ainoa tapa arvioida käytettävyyttä, mutta silloin kun halutaan käyttäjien subjektiivisia näkemyksiä, kokemuksia ja myös niin kuin tämmöistä turhautumista ja sitä tyytyväisyyttä mitattua, niin siihen tietenkin siltä käyttäjältä kysyminen on se paras menetelmä. Ja teemoina oli tosiaankin tämä ammattilaisnäkökulma, potilastietojärjestelmien ja niiden keskeisten toiminnallisuuksien käytettävyys, keskeiset kehittämiskohteet, sen lisäksi lääkäreiden osallistuminen kehitystyöhön, radiologian järjestelmät ja tiedonvaihto, toki näiden niin kuin koetut vaikutukset ja johtamisen tuki. Kyselyyn vastasi vajaa 4000 lääkäriä ja näistä suurin osa työskenteli sairaaloissa, nämä vastas tämä vastaajaprofiili vastasi aika pitkälti sitä, mitä suomalainen lääkärikunta on muutenkin. Hiukan naisvoittoisempaa oli vastaajat ja pikkasen vanhempia kuin lääkärit keskimäärin. Keskimääräiset kouluarvosanat ei ollut erityisen hyviä. Tilanne ei ollut vuodesta 2010 parantunut käytännössä lainkaan. Sen lisäksi huonoimman arvosanan eli 4-5 antoi joka viides vastaaja. Sairaaloissa työskentelevät lääkärit oli kaikista kriittisimpiä, kuten 4 vuotta sittenkin, ja yksityissektorilla työskentelevät kaikista vähiten kriittisiä, kuten 4 vuotta sittenkin. Missään ei oikein keskiarvoissa päästy kovin hyviin arvosanoihin. Lääkärit on kuitenkin hyvin kokeneita tietojärjestelmien käyttäjiä. Vuosi sitten, silloin kun mäkin aloitin potilastietojärjestelmistä niin sanotusti valittamiseen, niin ensimmäinen kommentti oli aina se, että eihän niitä osata käyttää, että eihän edes tiedä, missä on hiiri. No nyt tälläkin hetkellä suurin osa on käyttänyt jo yli 6 vuotta tätä tuotemerkkiä, johon ne vastasi, puhumattakaan siitä, että iso osa on käyttänyt muitakin. Ja suuri osa piti itseään kokeneina tietojärjestelmien käyttäjinä. Perehdytyksen tarve on
lääkäreiden mielestä kasvanut. Me oli kysymys, että vaatiiko potilastietojärjestelmän käyttö pitkää tai perusteellista perehdytystä, tai kysymys oli siinä muodossa, että se ei vaadi. Ja samaa mieltä oli varsinkin perusterveydenhuollossa, niin samaa mieltä olevien määrä oli laskenut niin, että 4 vuotta sitten vielä 1/3 oli sitä mieltä, että ei vaadi pitkää ja perusteellista perehdytystä, mutta nyt 2014 oli enää 1/4. Ja toki toiminnallisuuksien määrä on kasvanut, jolloin opittavaakin on enemmän, mutta kyllä niin kuin siihen perehdytykseen kuuluu yhä enemmän toiminta- ja käyttötapojen opettelua, vaikka se järjestelmän käyttöliittymä olisi kuin intuitiivinen, niin kyllä sitä tietyllä tavalla pitää käyttää. Mutta on se nyt kuitenkin niin, että onko siellä liikaa muistisääntöjä, joiden perusteella joudutaan niin kuin opettelemaan ulkoa, miten saadaan esimerkiksi e-reseptiä lähetettyä tai muuta, koska tämä niin kuin helppouden tunne oli harvinaistunut tietojärjestelmien käytössä. Tietenkin, kuten Reposen Jarmo on usein sanonut, että tietojärjestelmien käytettävyyden ensimmäinen edellytys on se, että se järjestelmä on käytettävissä, niin näiden vakauteen tyytyväisten määrä ei ollut lisääntynyt, osin jopa vähentynyt, ja nopeuteen tyytyväisten määrä oli vähentynyt edelleenkin. Ja kyllä nämä hitaus- ja käyttökatkot oli julkisella sektorilla varsinkin niin monen tuotemerkin kohdalla yksi keskeisistä kehittämiskohteista, mitä lääkärit toi esiin. Sitten meillä oli väite, että kirjatut tiedot häviävät toisinaan tietojärjestelmästä. Tämä saattaa kuulostaa pikkasen erikoiselta kysymykseltä, mutta jos miettii, että mitä silloin tapahtuu, jos käyttäjä kokee sen tiedon häviävän sieltä tietojärjestelmästä, niin eihän se sieltä oikeasti mihinkään hävii kovin usein. Mutta se on aika usein niin, että se on joko kirjannut väärään paikkaan, tai se ei osaa tallentaa sitä tietoa oikein, tai se ei tiedä, mihin se tieto meni, kun sen tallensi. Eli tässä on oikeastaan kyse tämmöisestä varsin äärimmäisestä käytettävyysongelmasta, eikä suinkaan siitä, että se tietojärjestelmä aikansa kuluksi tuhoisi sieltä tietoa. Toki tämmöistäkin nyt tietenkin joskus tapahtuu, mutta keskimäärin niin kun kyse on enemmän siitä, että ei tiedetä, mitä tapahtui sen jälkeen, kun tallensi sen tiedon. Tämä kuitenkin niin kuin eri mieltä tämän väittämän kanssa olleiden määrä oli lisääntynyt. Eli käyttäjien mielestä ne tiedot ei enää katoa yhtä helposti kuin ne katosi 4 vuotta sitten. Mutta on tietenkin kysyttävä sitä, että onko siinä vaan kyse siitä, että ne käyttäjät on oppinut elämään niiden käytettävyysongelmien kanssa, että ne on oppinut mihin epäloogiseen paikkaan se tieto siellä tallentuu siellä tietojärjestelmissä, vai onko se käytettävyys oikeasti parantunut, koska siinä on kyse kahdesta niin kuin eri asiasta, että kyllä käytettävyysongelmienkin kanssa jonkun verran opitaan elämään. Koska loppujen käyttäjien mielestä rutiinitehtävien tekeminen ei ole sujuvoitunut, pikemminkin perusterveydenhuollossa varsinkin jopa hankaloitunut. Eli rutiinitehtävän, jos sen määrittelee niin, että se on tämmöinen usein toistuva tehtävä tai työn kulku, joka ei ole tietenkään aina täsmälleen samanmuotoinen, että lääkitystä, diagnoosin kirjaamista, jatkohoitomääräyksiä ja niin edespäin, niin ei niitä samalla tavalla joka kerta tehdä, mutta samantyyppisistä määräyksistä tai kirjauksista on kyse. Ja kuin hyvin näissä tässä tietojärjestelmäsuunnittelussa on onnistettu tunnistamaan nämä keskeiset ja usein toistuvat tehtävät ja työnkulut. Ja niin kun, jos ajatellaan, että tietojärjestelmää käytetään työkaluna toiminnan käytetään toiminnan muutoksen työkaluna, niin jos niiden uusien toimintamallien tekeminen sillä tietojärjestelmällä ei ole helppoa ja sujuvaa ja intuitiivista, niin on aika kyseenalaista, että muuttuuko se toiminta, jos vanhalla tavalla toimiminen on ihan yhtä helppoa tai jopa helpompaa, niin sitä on aika vaikea pakottaa ihmisiä muuttamaan toimintaansa. Ja tässäkin tosiaankin ennen kaikkea perusterveydenhuollossa on tämä rutiinitehtävien suorittaminen muuttunut hankalammaksi, mikä on mun mielestä aika huolestuttava löydös. Miten
miten sitten niin kun erilainen yhteistyö sen organisaation sisällä? Miten tieto kulkee eri ammattilaisten tai potilaan ja ammattilaisten kesken? Yhteenvetonäkymät oli 4 vuotta sitten yksi keskeisimmistä kehittämiskohteista. Iso osa vastasi, että semmoisia ei ole ollenkaan. No, ei ne nyt kauhean hyviä ole edelleenkään, mutta niitä nyt sentään on. Ja erikoissairaanhoidossa nyt sentään kohta, tai sanotaan yli 1/4, ne nyt oli edes jopa siedettäviä. Samoin lääkelistat oli julkisen terveydenhuollon puolella nyt jo 40% mielestä sentään kohtuullisessa kunnossa. Ja erikoissairaanhoidon puolella kuitenkin ihan selkeästi useamman mielestä kuin 4 vuotta sitten. Sen sijaan hoitokertomus ei ole muuttunut sen selkeämmäksi, eikä asiointi, yhteistyö lääkärin ja potilaiden välillä oikeastaan julkisella sektorilla vain noin 10% on sitä mieltä, että tietojärjestelmät tukee hyvin lääkärin ja potilaan välistä yhteistyötä. Hoitajien kanssa yhteistyö sujuu ehkä paremmin ja lääkärit kokee kuitenkin tämän organisaation sisäisen lääkäreiden välisen yhteistyön olevan niitä tietojärjestelmien parhaita puolia. Ja oli myös siellä niistä hyvistä toiminnallisuuksista, kun käyttäjiltä kysyttiin, niin kyllä toki se tiedon käytössä olo ajasta ja paikasta riippumatta oli niitä positiivisia asioita. Yhteenvetonäkymistä on sanottava, että niillähän pystytään silloin, kun tieto on täysin rakenteista, ja mä en tarkoita tässä otsikon alle kirjoitettua vapaata tekstiä, vaan rakenteista tietoa, niin toimintaa pystytään tehostamaan aika paljon. Esimerkiksi, tämä on mun usein siteeraama tutkimus vajaan 5 vuoden takaa, että diabeetikon yhteenvetonäkymällä, jos sen pystyy rakentamaan hyvin sen yhteenvetonäkymän, niin sen keskeisten tietojen hakuun kulunut aika väheni 5,5 minuutista 1,3 minuuttiin ja klikkausten määrä 63, mitä nyt voi varsin maalaisjärjelläkin sanoo olevan ihan merkityksellinen työn tehostaja, puhumattakaan siitä, että paljon Suomessa on diabeetikkoja. Tämä kerrottuna, ne käy kuulemma noin 9 kertaa vuodessa, niillä on jonkinlainen kontakti johonkin terveydenhuollon ammattilaiseen, joka hakee ne samat tiedot joka kerta. Eli jos ajatellaan käytettävyyttä, niin kun työvälinen tulee tukea ja auttaa työtehtävien suorittamista ja tavoitteen saavuttamista, niin millä tavalla me saadaan tietojärjestelmät tukemaan paremmin rutiinitehtävien suorittamista? Niitä tarvitsee varmasti analysoida. Voiko se tietojärjestelmä päätellä osan kirjattavasta tiedosta? Ja niin kun, auttaako se järjestelmä toimimaan sillä niin kun, halutulla tavalla? Vai onko se toinen huonompi toimintatapa itse asiassa ihan yhtä helppo? Mutta tätä tarvitsee tehdä yhdessä sekä substanssiasiantuntijoiden, eli potilastietojärjestelmien kyseessä ollen lääkärien ja hoitajien ja muiden käyttäjien ja käytettävyysasiantuntijoiden sekä näiden järjestelmien toteuttajien kanssa. Tai entä sitten tämä tiedonvaihto? Jos me puhutaan organisaatioiden välisestä tiedonvaihdosta, niin kuvasta näkyy vähän muuttujien sisältö huonosti, mutta liilaan palkkiin saakka, tai sanotaan, että tuo vihreä palkki on sitä, että tieto kulkee organisaatioiden välillä varsin hyvin, eli hyvin pieni osa käyttäjistä, sen enempää sairaaloissa, terveyskeskuksissa kuin yksityissektorillakaan koki tietojärjestelmien tukevan tiedonvaihtoa. Me kysyttiin sitä, että käytätkö paperia vai sähköistä alueellista tietojärjestelmää. No, sairaaloissa hyvä uutinen on se, että paperin käyttö on vähentynyt, eli käytännössä faksit laulaa vähemmän kuin 4 vuotta sitten. Jopa niin kun, osalla alueista enää 15-19% käytti papereita tiedon hakuun toisista organisaatioista.
Tässä näkee, että on myös hyvin isoja eroja eri aluetietojärjestelmä käyttäjien välillä. Tässä on sanottava, että tässä on pelkät julkisen sektorin vastaajat mukana sekä sairaaloissa että terveyskeskuksissa, koska yksityisen sektorin alueellinen tiedonvaihdon saatavuus oli sen verran huonoa, että me ei lähdetty niitä edes analysoimaan. Tiedon haku toisesta organisaatiosta vie liikaa aikaa. Käytännössä melkein kaikkien aluetietojärjestelmien käyttäjien mielestä, paitsi Pohjois-Karjalassa aluemediatrin käyttäjien mielestä. Se nyt sentään on kohtuullisen siedettävää ja tilanne oli parantunut 4 vuoden takaiseen tilanteeseen nähden. Lääketystieto ei ole hyvin saatavilla ja tilanne ei ole parantunut käytännössä pätkääkään viimeisen 4 vuoden aikana. Ja näissä kaikissa sairaaloissahan on ollut sähköinen resepti käytössä jo yli vuoden tässä vaiheessa. Eli siellä on niin kuin ihmisten tiedot, kyllä ne lääkitystiedot siellä reseptikeskuksessa ollut, mutta tämä lääkitystieto ei kyllä ainakaan niiden lääkäreiden mielestä ole edelleenkään ollut helposti saatavilla. Myöskään yhteistyötä eri organisaatioiden välillä nämä aluetietojärjestelmät ei tue kovin hyvin poikkeuksena sekä lääkitystiedon että tämän yhteistyön suhteen nousee taas esiin aluemediatri, jossa käyttäjien mielipiteet on huomattavan erilaisia. Terveyskeskuksissa tulokset on hyvin samansuuntaisia. Paperin käyttö on hyvin vähäistä alueellisessa tiedonvaihdossa. Tietenkin niillä alueilla, missä aluetietojärjestelmää ei ole lainkaan, niin siellä tietenkin joudutaan käyttämään enemmän paperia, mutta aika moni niistäkin koki jollain sähköisellä tavalla silti tietoa hakevansa, eli varmasti ajatteli silloin enemmän lähetepalautetta ja muuta tämmöistä, koska kaikki ei kuitenkaan ajatellut, että tieto kulkee pelkkinä fakseina. Tiedon haku kestää liikaa aikaa taas melkein kaikkien käyttäjien mielestä. Lääkitystieto ei ole hyvin saatavilla, paitsi aluemediatrin käyttäjien mielestä, eikä yhteistyötä tue kyllä alueellisen tiedonvaihdon järjestelmät erityisen hyvin, paitsi aluemediatrin käyttäjillä. Tässä on ehkä sanottava, meillä on analysointi tästä niin kuin kesken, että mitä nämä oikeasti tarkoittaa, mutta on sanottava, että aluemediatri on meidän ymmärtääksemme kaikista eniten sille käyttäjälle yksi ja sama tietojärjestelmä koko alueella. Että sinne ei jouduta aukomaan erillisiä käyttöliittymiä, eikä niitä ole niitä erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon tietoja niin pahasti erotettu toisistaan kuin muualla. He on pystynyt tietenkin varmaan rakentamaan sen järjestelmän tietäen, millainen tulee olemaan tämä rekisterinpito, jolloin siinä ei ole ajateltukaan tämmöistä tietojen väkivaltaista erottamista. No mikä sitten on keskeisiä kehittämiskohteita? Aluetietojärjestelmä nousee keskeisenä kehittämiskohteena melkein kaikilla alueilla ja kaikilla potilastietojärjestelmien tuotemerkeillä. Tuolla alarivillä ei näy toi aluemediatri kovin hyvin, mutta siellä on vihreitä, eli se tarkoittaa, että heidän mielestään vain 3% mielestä se on se keskeinen kehittämiskohde, kun 5 sai valita. Eli tuokin kuvastaa sitä, että yhteiseltä tietojärjestelmältä näyttävä järjestelmä kyllä niin kuin selvästikin saa käyttäjät kaikista tyytyväisimmiksi. E-reseptin suhteen keskeisenä kehittämiskohteena sitä ei pitänyt oikeastaan muut kuin Effican käyttäjät, ja tämä näkyy myös toisinpäin, eli kenen mielestä e-resepti oli hyvä tietojärjestelmätoiminnallisuus, niin melkein kaikkien muiden tietojärjestelmien käyttäjät nosti sen esiin, jopa niin kuin melkein 3/4 käyttäjästä oli joillain tuotemerkeillä sitä mieltä, että tämä on erittäin hyvin toteutettu toiminnallisuus, mutta sitten oli toki niitä, joilla sitä ei pidetty niin hyvänä. Entä sitten koettu hyöty? Jos ajatellaan, että nämä tietojärjestelmät parantaisi potilasturvallisuutta estämällä lääkitysvirheitä, niin lääkitysvirheiden eston
on kuitenkin parempi tilanne kuin mitä 4 vuotta sitten. Erikoissairaanhoidossahan 4 vuotta sitten interaktiotarkistuksia ei juurikaan ollut käytettävissä silloin. Me ollaan myös tiedossa se, että lääkäreiden mielestähän erikoissairaanhoidossa varsinkin lääkitysnäkymät oli selkiintynyt, mutta mikä tässä on merkityksellistä, oli se, että se organisaatioiden välinen lääkitystiedon vaihtohan ei ollut lainkaan parantunut tänä aikana, jolloin niin kuin voi ajatella, että se ei ainakaan ole selittänyt sitä, että miksi lääkitysvirheiden eston kokemus oli parantunut kuitenkin. Näitä läheltä piti tilanteita, vaaratilanteita oli edelleen käytännössä saman verran kuin 4 vuotta sittenkin. Ja meillä oli nyt kysymys siitä, että mitä silloin tapahtui, kun se potilasturvallisuuden vaarantumisen kokemus tuli sille loppukäyttäjälle. Ja suurimmalla osalle siinä oli taustalla sen järjestelmän jumiutuminen tai kaatuminen. Ja tässä on hyvä se, että huomioida se, että sehän oli näitä sekä keskeisiä kehittämiskohteita, nämä tekniset toiminnallisuudet, ja sen lisäksi näihin toiminnallisuuksiinhan ei oltu tyytyväisiä. Eli se on tämä taas, että jollain se järjestelmä on käytettävissä, niin huonosti menee. Käytettävyysongelmiin viittaa voimakkaasti se, että sieltä on helposti varittavissa väärä lääke tai väärä lääkeannostus tai se esitti väärän potilaan tiedot tai sieltä puuttu tärkeitä tietoja. Ehkä päätöksentukijärjestelmien puuttumista ei niin selkeästi tunnistettu vaaratilanteen aiheuttajaksi. Ehkä meillä on myös vähän niin kuin viestinnässä parantamista, että jokin järjestelmä edes voisi yrittää estää niitä virhetilanteita. Mitä sitten teki? Keskimäärin keskusteltiin siitä esimiehen tai kollegan kanssa. Potilasturvallisuuden raportointijärjestelmään teki ilmoituksen julkisen terveydenhuollon puolella noin 1/4 ja yksityisellä puolella noin 10%. Se, mikä on hyvä asia, on se, että se miksi sitä ei tehty, sitä ilmoitusta, niin pelko siitä, että siitä tulisi itselle jotain seuraamuksia, niin niitä oli vain yksittäisiä vastaajia. Että ei tarvitse ajatella, että ihmiset pelkäisivät niiden tekemistä. Työhyvinvoinnin suhteen, meillä oli paljon kysymyksiä. Eli tai siis ei työhyvinvoinnin suhteen, mutta yleensä tämä oli laaja kysely. Eli meillä on tiedossa, että lääkäreiden suhtautuminen tosiaankin tietojärjestelmiin on ollut kriittistä. Ja meillä on ollut tiedossa, että tietojärjestelmien näihin liittyvä rasitus lääkärin työssä on lisääntynyt. Ja me arvioitiin tätä työhyvinvointia lähinnä koettujen vaikutusmahdollisuuksien ja kiireen näkökulmasta. Ja vaikutusmahdollisuudet koki paremmiksi ne käyttäjät, joilla oli pidempi käyttökokemus, ne, jotka oli kohdannut vähemmän teknisiä ongelmia ja ne, kenen mielestä hoitokertomus oli selkeä. Ja yleistä kiirettä koki taas niin kuin enemmän ne, jotka joutu päivän aikana avaamaan useita kliinisiä tietojärjestelmiä. Se toki varmaan voi liittyä myös siihen toimintaympäristöönkin siinä, että yleensäkään joutuu käyttämään useampaa tietojärjestelmää. Ne, jotka raportoi paljon teknisiä ongelmia ja ne, joiden mielestä potilastietojen syöttäminen järjestelmää oli aikaa vievää. Nämä on varsin loogisia loppupäätelmiä, mutta näissä on hyvä muistaa se, että tietojärjestelmät sekä vaikuttaa niin kuin työhyvinvointiin, mutta toki toisinkin päin, että jos työpaikalla on ikävää, niin ei se kyllä niin kuin niiden tietojärjestelmien käyttöä sujuvammaksi tee. Tässä on vaan kuva vielä aiheesta. Viimeisenä tiedon jalostamista ja tiedolla johtamista, eli tietoaineistojen pitäisi tukea reaaliaikaisesti palvelutuotannon johtamista ja yhteiskunnallista päätöksentekoa ja tukea tutkimus-, innovaatio- ja elinkeinotoimintaa. Nämä olivat nämä johtamiseen liittyvät kysymykset meillä ensimmäistä kertaa mukana. Ja me valikoitiin vastaajiksi sellaiset lääkärit, joiden titteli oli joko johtava jotain tai yli tai apulaisyli tai osaston yli tai tämän tyyppistä, jotka niin kuin tittelinsä perusteella toimi johtavammassa asemassa.
Ja me tarkasteltiin kokemusta näiden tietojen niin kuin saatavuudesta, siis johtamistietojen saatavuudesta ja tiedonhallinnon prosessia digitaalisesta näkökulmasta. Meillä oli runsaat 600 vastaajaa ja tässä on lähinnä vaan jaottelematon aineisto siitä, että huonoiten keskimäärin näytti saavan tietoa johtamista varten perusterveydenhuollon terveyskeskusten lääkärit ja parhaiten yksityispuolen lääkärit. Kohtalainen osa näitä järjestelmiä kuitenkin käyttää niin kuin jopa päivittäin, mutta se, että onko ne auttanut parantamaan tehokkuutta tai toimintaa, niin siinä olisi vielä parantamisen varaa. Nämä tulokset on vielä jatkoanalyysejä vaille. Ja tiedon koetaan olevan siis hajallaan monessa eri järjestelmässä ja vain viidennes kokee sen tiedon luotettavaksi ja niin kun, järjestelmät ei palvele toiminnan ja resurssien ohjauksessa ja meidän tarvitsee tosiaankin vielä analysoida näitä tuloksia lisää eri erikoisalojen ja perusjärjestelmien ja muiden suhteen. Eli käytettäjäkokemuksissa ei ole tapahtunut odotettua parantumista. Ja nämä, jos siellä on jotain parannuksia, ne on liittynyt enemmän tämmöisiin yksittäisiin toiminnallisuuksiin tai yksittäisiin tuotemerkkeihin. Nämä on jatkossa huomioitava entistä paremmin, käyttäjäkokemukset, teknisten toiminnallisuuksien, tämän vakauden ja nopeuden parantamisen tärkeyttä ei voi liikaa korostaa ja tietenkin tämä varsinkin organisaatioiden välisen tiedonvaihdon parantamista. Ja nämä tietojärjestelmät on kyllä edellytys sote-uudistuksen onnistumiselle. Ei tästä muuten tule mitään, jollei meillä ole yhteisiä tietoja käytettävissä. Kiitos. Kiitos, Tilja.